Voinko mä mennä sotilaskotiin nyt? Ei se ei kyllä nyt missään tapauksessa. Mä en ole ikinä ei onnistu vielä. Nyt kyllä yhtään. Voinko mä tän kerran? Taisi unohtu se puhutteluestelu asiakin sitä alusta. Mä en kertaakaan käynyt sotilaskotiin. Nyt loppuu tommonen on kokonaan. Lopettakaa tuoset. Päivystäjä! Koulutnaulesta soitettiin. Perkele! Asettelinen avaimet on haettu taas, eikä palautettu. Saatana! Yksikön toiminta on aivan perseestä. Jos ei rupee paraneen, niin laitan teiltä kivekset rusetille! Yleisesti ottaenkin koko yksikön toiminta näyttää lähinnä mustalaisleiriltä. Katsoin tuossa, kun joukkoita vietiin aamupalalle täällä. Parrat oli kuin joulupukilla! Hiukset ja härätti näytti aina hippileiriltä! Jos ne asettelinen ne avaimet haetaan, ne palautetaan sinne kouluttajan huoneeseen, perkele! Kaikki kuntoon tai vedän tätä turpaan! Ymmärsittekö? Kyllä, herra majuri. Ymmärsin täydellisesti kaiken, mitä sanoitte. Mitä vittua se oikein sano, saatana? Tähän vittua jo... Siis ootas nyt... Asettelinen avaimet haet. Yksikön toiminta perseestä. Kivekset rusetille! Ne palautetaan! Pitääkö mun vittu palauttaa ne te avaimet nyt johonkin? Hippileiriltä! Mustalaisleiriltä! Tarvittikohan saattaa johonkin vitun mustalaisille? Turpaa! Jos se vetää mua kuitenkin turpaa, jos mä en tee mitään, voi vittu! Mitä vittua mä nyt teen, saatana? Päivystäjä!